No niin, morjesta kaikille tässä mistä Vili taas täällä ja tänään pelataan Agariota. Se on Agariota, eli en tiedä miksi. Kirjoitetaan tänne vaikkapa ja Obama on paras tässä pelissä oikeesti. Siis oikeesti kaikki, Obama on paras tässä pelissä, mä en tiedä miksi, mutta se on. Sä pelaat Agariota. Joo, Agariota. Agario. 8. En vielä koittanut, olisi koittaa, mutta ekana pelata tätä Obamalla. Obama Gangnam Style. Pieniä! Kui Suoma mennä niinku kuolla. Mä en halua kuolla noille isoille. Mä haluan tappaa aina pienet. No niin mä tapoin. No niin mä tulin vähän swagi kuolee. Eikö mä en pysty tappaa, kun me ollaan saman kokoisia. Ja no niin se yritetään. Kiitos. Se heti kuoli. Se kuolee. Oh no, se on mua isompi. Oh no, let the title world. Toi yrittää tappaa mua. Miksi? Ei! Jumalauta, joma. Ei! Voin jumaa. Otetaan Putin. Näin. Venäläiset. Haha. Don't be mad. Nonni. Oh my life. Mitä mä teen? Putin ja sit mennään. Ylös, ei kun alas. Ylös, ei kun alas, ylös, ei, joo, ei. Ei voisi olla hiljaa. Miksi? Mä tiedän. Siis mä tiedän kun itse tää on video. Ymmärrätkö? En ymmärrä, mutta mä en pystynyt syödä tuota jätkää, koska mä olen samankokoinen. Saman pulli. Ei. En mä usko kummiskaan syö. Muutenkin mä en puhunut sulle taas. Okei, tämä on aika lagittava peli, mutta jui! Vigstar 13 XD. Pelataan Putinilla vähän aikaa. Hehe. Pelataan Putinilla vähän aikaa. Nyt menee hyvin. Oho, nyt menee vähän hyvin. Ei mennytkään. Joo, siis Agario on tämmönen kakkapeli. Ei ole. On nää! Ei tässä ole mitään järkevää peliä. Ja no, tää on viimeinen yritys. Mä lopettelen tähän näin. Okei, Putin. Sä oot huono presidentti. No, en mä tiedä ihan huono, mutta rasism. Jui. Ei, vaihdetaan kumminkin. Mä en halua. Ei mä halua olla Obama. Ei Obama. Obama. Noin. No niin, no sitä vähän puhutaan kunnon. Siis mä olin nyt Okei, tässä sitten oli, että jos pidit tästä videosta, voit painaa sitä tykkäsnappia ja jos oikein paljon pidit, niin voit pistää suosikkeihin. Mutta mä olin Vili, eli tälle videolle mä lopettelen, että moi moi.